Hirvee. Hampaat on läsky maistamassa vekontablen paahrettu punainen paprika. Sehän kuulostaa hyvältä. Joko sais tämän aukekin? Pyörä liukkaat kädet. No eihän tämä nyt aukea sitten millään. No niin, nythän se aukesi. Tuoksu on ihan hyvä. Otinapa sitä huorukka rumaan käteen ja vedetäänpä sieltä paprikapalanen esiin. Kyllä siinä vähän mustaa on, että on sitä paahdettu sitten maistamaan. Vähän no okei, maukasta. Jokin kova kökkäri oli siellä. Ne hyvin mieto. Pieni poltekin tuolla. Mutta niin mieto tätä juuri huomaa, mutta ihan mukava. Mukava semmonen ylläri tuossa. Tätä kyllä ihan onkin mielellään syö. Tämä on hyvä, että tämä semmoiset liian pehmeäksi meni, kun jokuhan tämän ottaa harkolla, niin hajuaa tuota siihen, mutta se on semmoinen pieni rapeuskin, niin sopii hyvin. No, on sen verran hyvä, että tälle arvosanaksi voisi antaa 4/5. Kyllä noin mielellään tulee syötyä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista niin maitoa. Noniin, mukavat päivät. Se on morjes.